Moro, mä olen Teresa Mallahti ja mä ajattelin kommentoida ammattiyhdistysliikkeen ja vasemmistopuolueiden jopa harhaan johtavaa retoriikkaa paikallisen sopimisen puitteissa. Viime aikoina paikallisen sopimisen laajentaminen ja vapauttaminen on noussut poliittisessa puheessa jälleen Framille, koska jälleen kerran valtiovarainministeriö tuossa muutama päivä sitten lateli Suomen kansantaloudelle madonluvut ja, ja tuota, ilmoitti, että jos me ei saada isoja rakenteellisia uudistuksia tehtyä, niin tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta tämmöisenä, kun me sen nyt tunnetaan, tulee jossain vaiheessa, vaiheessa loppuun. Ja yksi keino helpottaa tätä meidän alhaisen työllisyysasteen dilemmaa ja, ja tuota, jäykän työmarkkinan dilemmaa olisi lisätä paikallista sopimista ja vapauttaa työmarkkinan sääntelyä. Ja eipä hirveästi yllätä, että esimerkiksi ammattiyhdistysliike ja vasemmistopuolueet hyökkää tämmöistä ehdotusta vastaan aika jyrkin sanoin ja jopa täysin valheellisella retoriikalla. Uh, yksi esimerkki on tämä, että puhutaan tästä, että jos, jos haetaan palkan alennuksia niin olisi reilua sanoa se äänen eikä verhota pa sitä paikallisen sopimisen taakse. Ja, ja tätä mantraa nyt ammattiyhdistysliike on lähtenyt toitottamaan aivan niin kuin kukaan markkinaliberaali olisi missään vaiheessa uh, mitenkään kieltänyt sitä, etteikö paikallinen sopiminen tarkoittaisi myös mahdollisesti palkkaalennuksia tietyissä tilanteissa. Mutta sitten tietenkin ammattiyhdistysliikkeen vaalirahoittamat puolueet ja, ja tota, tyypit on, on sitten lähtenyt myös toituttaan tätä samaa Samaa naurettavaa mantra. Esimerkiksi SDP-varapuheenjohtaja Matias Mäkyinen puhuu Twitterissä, että jos toive on, että on voitava maksaa alle työehtosopimuksen minimipalkan, sekin on sanottava ääneen. Ja tietenkin Vasemmistoliiton oma, oma tota, porukka ottaa asian kantaa. Ja nyt täytyy nyt muistaa, että, että tätä paikallista sopimista ja sen laajentamista ajavaa markkinaoikeisto tai oikeisto yleisesti ottaen ei ole missään vaiheessa sanonut, etteikö paikallinen sopiminen tarkoita sitä, etteikö palkat voisi joustaa myös alaspäin. Ja se on se homma juoni. Jousto. Tällä hetkellä meidän äärimmäisen jääkkä työmarkkinajärjestelmä on käytännössä semmoinen, että hyvinä aikoina taloudellisella nousukaudella palkat ja edut aina kasvaa. Mutta sitten kun tulee talouskriisi tai finanssikriisi tai mitä tahansa taloudellinen laskusuhdanne, niin nepä ei enää ne, ne palkat eikä edut ei jostakkaan alaspäin. Ja tämä pakottaa yrittäjät ja yritykset irtisanomaan ja lomauttaan ihmisiä. Tässäkin ny, nyt elettävässä äh, kriisissä niin, niin tilanne olisi merkittävästi parempi, jos meillä olisi mahdollinen laajempaan paikalliseen sopimiseen ilman näitä ammattiyhdistysliikkeen äh, tuota, esiliinoja ja, ja pakottamista, vaan että työpaikalla olisi saatu ihan aidosti ja vapaasti sopia. Äh, siitä työntekijöiden ja työnantajien välillä, että et entä jos tämän ä, huonon kauden yli mennäänkin silleen, että et, et karsitaan esimerkiksi lomien määrää tai lomarahoja tai, tai alennetaan väliaikaisesti vaikka 30 pinnaa palkkoja tai, tai jotain. Ja tämmöisiä diilejä voidaan tehdä vaikka niin, että ne sidotaan firman tulokseen niin, että sitten kun nousukausi taas alkaa ja suhdanne paranee, niin sitten ne palkat nousee taas ä, samalle tasolle. Mutta tällä hetkellä järjestelmä on äärimmäisen jäykkä just sen takia, että meillä edelleen ed tämmöisessä täysin niinku ajasta jälkeen jääneessä ää, työmarkkinajärjestelmässä, joka nimenomaan, että vaikka ammattiyhdistysliike- ja vasemmistopuolueet väittää ajamansa työntekijöiden duunareiden asioita, niin eihän tämä ole mitään duunareiden asioiden ajamista, että et yritykset pakotetaan tämmöisellä jäykällä järjestelmällä sitten irtisanomaan, kun joustoja ei tule enää alaspäin missään vaiheessa. Tästä palkasta niin jatkuvasta palkkojen nostamisesta on niin ymmärrettävä se, että ei se se, että me jatkuvasti vaikka minimipalkkaa nostetaan tai, tai tuota, pidetään tiukasti kiinni jostain tessiin määrätystä minimipalkasta, niin ei se tarkoita sitä, että ihmisillä menee jotenkin merkittävästi paremmin. Tai että jos me vaikka tuplattaisiin minimipalkka, niin yhtäkkiä kaikki vaan saisi hirveästi enemmän, enemmän tuota palkkaa. Vaan se tarkoittaa sitä, että ne, jotka tuottaa alle sen minimipalkan verran lisäarvoa omalla työllään, niin he jää väistämättä työttömiksi koska ei yrityksen kannata tai yrittäjien kannata palkata työntekijöitä, jotka maksaa firmalle rahaa, vaan aina pitää palkata semmoisia työntekijöitä, jotka tuottaa firmalle rahaa, silloin he maksaa omat palkkansa ja he maksaa sitten myös firman kulut ja siitä jää sitten yrityksellekin pikkusen hyvää leivän päälle. Ja tämä kuva demonstroi sitä, että ei ole mitään, ei ole mitään niinku maagista, että vaikka meillä on vaikka jossain tessissä on minimipalkka vaikka 8 euroa ja hilut, niin ei se tarkoita sitä, että jos sitä nostetaan, että yhtäkkiä kaikilla on vaan asiat paremmin, vaan se tarkoittaa sitä, että sinne alalle pyrkivillä, jotka, jolla on ehkä taitotaso huono tai ihan vaikeista, vaikeasti työllistyvästä demografista, ehkä, ehkä vammaisia tai, tai pitkäaikaistyöttömiä tai vähän koulutettuja tai mitä tahansa, niin ei ne pääse sinne alalle ollenkaan duuniin, ei heillä ole mahdollisuutta edes hakea, kun ei heitä missään nimessä tulla hyväksymään sinne edes hakijoiksi, kun tiedetään, että tuota, heidän työpanos ei tule riittään riittää tuota, niiden kustannuksen kattamiseksi. Jos nämä vaikeasti työllistyviin demografeihin kuuluvat ihmiset saiskin vapauden sopia työehtosopimusten minimin alle, niin heillä olisikin itsessä mahdollisuus päästä työmarkkinoille ihan, ihan omilla ansioillaan. Mutta tällä hetkellä he ovat on, he on ammattiyhdistysliikkeen ja vasemmistopuolueiden äh, käytännössä panttivankeja tässä meidän nykyisessä jäykässä järjestelmässä. Tämä erityisen äh, tragikoomista äh, ikävä kyllä siis sen takia, että et, et nämä vasemmistopuolueet ja ammattiyhdistysliike jaksaa kyllä juhlapuheessaan puhua solidaarista. Mutta silloin kun pitäisi jollain tavalla saada rakenneuudistuksia, työmarkkinauudistuksia aikaa, jolla saataisiin myös, myös näitä tuota vähäosaisia, köyhiä, pitkäaikaistyöttömiä ja muita töihin, niin sepä ei sitten yhtäkkiä kelepakkaa. Ja sitä vastustetaan sitten kynsiä hampaan. Ja tästä on kyse paikallisen sopimisen laajentamisessa ja sitten myös työehtosopimuksen yleissitovuuden purkamisessa, irtisanomissuojan poistamisessa ja niin edespäin ja niin edespäin. Et jos lähdetään tämmöisellä retoriikalla, että et olisi sitten reilua sanoa ääneen, jos se tarkoittaa pa ä, tuota, palka -alennuksia. ei kukaan sitä kieltänyt tietyssä suhdannetilanteessa se voi tarkoittaakin palkan Mutta mun mielestä olisi hirveän reilua sitten, sitten tuota ammattiyhdistysliikkeen jäseniltä tai ammattiyhdistysliikkeen rahoittimilta tuota, puolueaktiiveilta ja poliitikoilta sanoa, että, että, jos me pidetään tästä meidän nykyisestä jäykästä järjestelmästä kiinni, niin montako pitkäaikaistyötöntä tai jopa elinkautiseen työttömyyteen tuomittua suomalaista heidän mielestä on niin hyväksyttävä hinta tämmöisestä järjestelmästä? koska sitä se tarkoittaa. Jos me pidetään tästä jäykästä järjestelmästä kiinni, eikä vapauteta meidän työmarkkinoita, niin se on, se on tuomio osalle suomalaisesta jäädä pitkäaikaistyöttömiksi, olla pääsemättä työmarkkinoille, olla pääsemättä työn syrjään kiinni. Silloin heillä ei ole mahdollisuutta tienata omaa elantonsa omalla työllään, ei ole mahdollisuutta parantaa omaa elintasoa omalla viitseliäisyydellä ja ahkeruudellaan. Ja sitten siihen kaveriksi tulee vielä kaikki syrjäytymisen ja työttömyyden lieveilmiöt, niin kuin mielenterveysongelmat ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin, että et nyt sitten ammattiyhdistysliitot ja, ja tuota, SDP ja vasemmistoliitto ja, ja muut puolueet, jotka, jotka vastustaa tämän paikallisen sopimisen laajentamista, että et kuinka monta tämmöistä elinkautista työtöntä tai, tai pitkäaikaista työtöntä, kuinka monta ihmis-, traagista ihmiskohtaloa he on valmiita hyväksymään, jotta nä, tästä, tästä ammattiyhdistysliikkeen ja, ja vasemmistopuolueiden läänityksestä ja, ja vallasta saadaan pidettyä kiinni. Mun mielestä se olisi mielenkiintoinen kuulla se vastaus tämmöiseen kysymykseen. Mutta sen pidemmittä että jos tykkäsit tai ette tykännyt tästä videosta, niin jättäkää peukku ylös tai alas, jättäkää kommentti tuohon alle, mä mielellään niihin vastaan. Muistakaa kertoa totta kai kavereillekin ja jakakaa tätä videota ja totta kai harkitkaa tämän kanavan tilaamista. Mulla ei tällä kertaa tämän enempää, me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.